Maailman pienin chihuahua Martti täällä taas. Ja nyt kerron teille eilisestä kauhupäivästäni. Kyllä, minulla oli aivan järkyttävän kauhea päivä. Ainakin osittain. Ja nyt saatte kuulla siitä. No aamuhan alkoi varsin mukavasti. Sain tällä tavalla herätä ihan rauhassa ja ottaa pikkusen lähikuvaa teille. Sen jälkeen pääsin herättämään isipapan ja häiritsemään häntä oikein kunnolla. Näin, se oli oikein mukavaa. En tiedä, oliko isipappan mielestä, mutta minusta ainakin oli tosi mukavaa. Pikkusen häiritä isipappaa ja herättää hänet. Ja sitten tiettekö mitä? Katsokaa, kun koira kääntää vatsan näin ylöspäin, niin ihminen alkaa ihan automaattisesti rapsuttamaan koiraa. Hassua. Me koirat olemme tosi neroja. Voimme tehdä vain tällaista ja ihmiset tekevät sitten mitä haluamme. No, sitten minä rupesin sekoilemaan, koska tuo rapsutus oli niin kiva. Katsokaa, tässä esittelen parhaita puoliani. Joo, kyllä. Okei, mutta mennään tästä sitten eteenpäin, koska te ette varmaan halua tätä enempää nähdä. Sen jälkeen me lähdimmekin sitten ulos. Oli oikein nätti ja aurinkoinen päivä, tosin tuuli aika paljon. Enkä pidä oikein kovin paljon tuulesta, joten katsokaa vaikka. Tuuli ihan tajuttoman paljon ja minua pelottaa. Joo, kyllä. Mutta nyt me lähdemme sitten heti seikkailulle aamusta. Koska mitä sitä nyt sitten turha viivittelisi päivän huikeaa, oikeastaan päivän kammottavaa ohjelmaa. Tässä ensin jään haistelemaan jotakin kiveä. Isipappa haluaa aina vertailla minua omaan kenkäänsä. Olen muka pienempi kuin isipappan kenkä. En kyllä varmasti ollut. No, kertokaa mitä mieltä olette. Nyt onkin sitten tulossa päivän ensimmäinen kauhea osuus. Okei, tämä automatka on ihan kiva. Olen hyvä automatkustaja. Nukun aina mielelläni täällä takapenkillä vöihin köytettynä. Mutta sitten menimme johonkin hurjaan paikkaan. Yleensä, okei, tässä meinasin jäädä itse asiassa oven väliin. Varokaa ovia. Ne eivät havaitse näin pieniä koiria näköjään. No, ei se mitään. Pääsimme kuitenkin siitä eteenpäin ja menimme sitten tänne tämmöiseen Mustiin ja Mirriin. Yleensä tämä oli ihan kiva paikka, mutta tiedättekö mitä? Tänään minä joulun kynsileikkuuseen. Kauhistuttava. En pidä yhtään kynsien leikkaamisesta, mutta sitten iloisempi asioihin. Sain sieltä synttärilahjan mukaan ja sitten kun kynnet oli leikattu, niin olikin oikeastaan oikein mukavaa täällä vaan pyöriä. Ja onneksi selvisin hengissä tuosta kynsien leikkuusta. Sitä ei aina tiedä, mitä näin pienelle koiralle tapahtuu, kun hurjat kynsisakset alkavat saksimaan, niin tässä on hieno pesäkolo muutes. Pieni pisuhetki on aina päivän parhaita kohtia, kun pääsee ulkoilemaan ja päästelemään pitkän pidätyksen jälkeen pisut tänne ulos. No, sitten mentiinkin jo kohti seuraavaa kauhun hetkeämme, voisin sanoa, koska tiedättekö vuoristoradat? Ette varmaan kaikki pidä vuoristoradoista? Minä en ainakaan pidä. Ja tämä tämmöinen koirakärry muistuttaa kovin paljon vuoristorataa, huikkaan vaala. Jouduin tänne kyytiin. Tämä kauppa itsessään on tosi kiva ja täällä on kiva käydä shoppailemassa. Mutta sitten kun joudutaan näihin kauheisiin koirakärryihin, niin sitten pelottaa. Katsokaa vaikka tärisen ihan kauhusta. No joo, on tää oikeesti ihan mukava. Tässä on pehmeä alusta ja hyvä tarkoitus kun käydään shoppailemassa täällä isipappan kanssa. Ja mamma oli myös mukana. Mutta kauhukseni sain kuulla, että olemme menossa ostamaan shampoota. Lämpimän vaniljakeksin makuista shampoota, tai siis hajuista. Toivottavasti kukaan ei syö minua tuon jälkeen. En voi kyllä luvata, koska tuo tuoksuu oikeastaan todella hyvältä. Kivan näköinen puteli. Isipappa väittää, että tuo puteli on isompi kuin minä, mutta ei se nyt ihan paikkaansa pidä kuitenkaan. Katsokaa vaikka. Mutta sitten me kiersimme vielä tämän kaupan läpi täältä. Ja täällä on tosi paljon leluja. Saisinpa nämä kaikki lelut itselleni. Vaikka tämä pullo tuoksuu kyllä erittäin hyvältä myös. Täältä isipappa katsoi tuosta jotakin kimaa sursaa, mutta ei me otettu sitä mukaan. Mutta sitten järkytyksen järkytys. Tunnen jo luissani, kuinka suihkuhetkemme on lähestymässä. Mutta ennen sitä käydään vielä katsomassa yhtä kivaa juttua. Nimittäin katsellaan hiukan minulle uusia näitä, mitäs ne ovat nämä tämmöiset pesäkolot. Eli täältä löytyy hienoja telttoja ja muita kaikkia. Niin katsotaan löytyykö täältä jotakin oikein hienoa. Näistä minä kuitenkin pidän. Ja tämä ei enää ole sitten niin pelottavaa tämä
tämä shoppailu. Toi vihreä peti olisi kyllä tosi hieno. Saisinpa tuollaisen. Ihipappa, voinko saada tuollaisen vihreän pedin? Nukkuisin siinä aina niin kiltisti. Silloin kun en nuku sinun vieressäsi, niin nukkuisin tuossa pedissä oikein kiltisti. Niin, anna tänne se peti. Tällä kertaa mentiin kuitenkin pelkällä shampoolla ja KKK, eli kassan kautta kotiin. Näin meillä Marttikoira sanoo aina, eli minä. Sitten Ihipappa laittoi minulle vähän ruokaa täältä. Sain tämmösiä huikean herkullisia nappuloita syötäväksi, katsokaa. Ah, maistuisi varmaan sullekin. No minulle ei maistu, ellei Ihipappa tarjoa niitä omasta kädestään. Minä hänen tuosta kulhosta rupea syömään. Noin, tästä maistuu paljon paremmalta. Kyllä kelpaa pienen lellityn koiran, etten sanoisi, niin tämmönen elämä. Sitten kun kulhosta on syöty tarpeeksi, niin täytyy, ikävä kyllä, mennä valitsemaan pyyhettä itselle. Nämä pyyhkeet ovat erittäin kivoja. Tämä valkoinen tuntuu oikein mukavalta, mutta en tiedä kyllä vielä, että otanko sitä sitten suihkuhetkeeni. Kauhea suihkuhetki. Oletteko kuulleet ikinä kauheammasta? Minä en. Suorastaan papisen. Pääsisiköhän vielä pakoon? Tosin nyt tulin kyllä tähän Ihipapan viereen. Ehkä se ei huomaa, jos olen tarpeeksi lähellä. Ihipappa! Ihipappa, mihin olet menossa? Älä lähde kauemmas. Niin. Tämä on tämä paha enteinen paikka. Tiedän kyllä tämän paikan. Joo, no tullaan nyt käymään täällä, mutta en kyllä mene suihkuun vielä. Hei, raamaa sitä suihkuun ovea. Hei, Ihipappa, älä nyt, älä viitsi. Kai tämä on piloa, että joudun suihkuun. Haa, keksin suunnitelman. Kokeillaan sellaista, että koitan näytellä mahdollisimman mukana olevaa ja viatonta tässä, niin ei tarvitse tuota shampootia käyttää sitten, eikä tarvitse mennä suihkuun. Olen tässä Ihipapan vieressä, niin ehkä se ei pakota minua menemään suihkuun. Niin, tuonne kamalaan laitokseen, josta tulee vettä. Voitteko uskoa vettä? Koiran päälle ei kuulu vettä tulla. Ollaan tässä nyt ihan muina koirina ja katsellaan, että jos me vältyttäisiin tuolta kidutukselta. Niin, suurelta kidutukselta. Ihipappa ei onneksi tajua, että jos minä liikin hänen kanssaan, niin ehkä se ei tajua, että minun pitäisi mennä tuonne suihkuun. Hehe, olen minä kyllä ovela koira. Katsokaa, hehe, suunnitelmahan näyttää toimivan. Eikö mitä? Ihipappa käski mennä suihkuun. Pakoon, pakoon. Ei voi olla totta, tästä se päivän kauhumasta alkaa. Ihipappa lähti jahtaamaan minua, jotta minä joudun suihkuun. Uskomatonta, oletko Ihipappa noin julma? En olisi ikinä uskonut. En olisi ikinä uskonut. Viet pienen, teattoman koiran suihkuun. Siellä voi tulla vaikka puhtaaksi. Tai kastua. Kuka nyt haluaisi kastua? Tai olla puhdas? En ainakaan minä. Katsokaa, olen pienempi kuin Ihipapan jalka. Mutta ei se helpota yhtään tätä tilannetta, koska minä pelkään vettä. Pelkään vettä, tulen tähän matolle, jos sitä. Täällä on pyyhe, tullaan tähän. Ihipappa ei kastele pyyhettä kuitenkaan. Eikä nyt se käske minut tänne. Älä käske minua tuonne, Ihipappa. Ei. Mitä tahansa muuta. Mutta hei, ei suihkua. No, voihan nenä. Näinkö tässä sitten käy? Moi ei. Kääk. Pelastakaa pieni koira. Olen merihädässä. Kääk, sos. Ihipappa, lopeta. Haa, joko se kärsimys loppui? Ei, Ihipappa ottaa lisää samppuota. Sen kärsimys näköjään oli vasta alussa. Oi eikä. Nyt ei kyllä pienellä koiralla mene hyvin. Ei mene hyvin. Katsokaa nyt, kun minulle laitetaan shampoota. Koirashampoota. Lämpimän vaniljakeksin tuoksuista shampoota. Ja pitääkö sitä nyt näin huolella vielä hieroa minun päänäni? Ihan kuin olisi osannut tarpeekseni. Poin ja häntäkin pestiin. Katsokaa nyt. Tältä näyttää pieni koira paniikissa. Kyllä, ihan pienessä paniikissa. Okei, täytyy myöntää, että tämä tuntuu ihan hyvältä. Ihipappa, räpsytän vain, jatka tätä, mutta aina sitä suihkua enää tuo minun lähelleni. Niin sitten kaikki on hyvin. Tosin pelkänpä, että tämä shampoo pitää vielä pestä pois. Voi ei, niinhän tässä käy. Katsokaa nyt pientä raukkaparkka koirasta.
Kohta joudun taas suihkun alle. Noniin, ja taas sitä mennään. Moi, hei. Soittakaa äkkiä jonnekin eläinsuojeluyhdistykseen tai vastaavaan, jotta tulevat noutamaan pihinen koiran tältä suihkunalta pois. Eihän tämä voi missään tapauksessa olla laillista suihkutella tällä tavalla menemään. Pitikää nyt. Olen pitkään ja hartaudella keräillyt kaiken maailman hyviä tuoksuja minun turkkiin ja sitten ne vaan pestään kurjasti pois ja kohta minä tuoksun joltakin vaniljaa keksiltä. Minähän pelkään, että isipappa tai mamma syö minut tämän jälkeen. Mutta katsokaa nyt, tässä kohtaa tykätkää viimeistään videosta, jos ette vielä ole tykänneet ja kommentoikaa jotakin mukavaa terveistä minulle Marttikoiralle, koska nyt tämän jälkeen niitä tekee mieli kyllä lukea kovasti. Katsokaa nyt, kun häntäkin pestää Peppu. Oi ei, ethän sinun voi katsoa, kun minun Peppuani pestään. Eihän sulle millään muotoa, okei. Isipappa, nyt täytyy lopettaa tämä suihkutus. No päähieronta kelpaa kyllä aina. Tosin korvat kastuu, mutta eikä. Ja vieläkö tämä jatkuu? Onpa tämä nyt ikuisuudelta tuntuva suihkuhetki. Mutta oi, loppuko se? Jes, nyt kunnon ravistelut ja olen vapaa. Jes, katsokaa, tältä näyttää taas iloinen ja vapaa koira. Hehe. No niin, nyt paras osuus, eli päästään kuimamaan ja sitten vähän leikkimään isipapan kanssa. Katsokaa, näin kuidetaan. Pyyhe saa kyytiä. Näin, isipapa, heitä sitä vähän päälle. Hyvä, just näin. Annetaan vähän pyyhkelle kyytiä. Noin jo. Lisää. Katsokaa, kohta minulla on hölmö ilme. Ja näin. Löytyi. Löysin pääni vapaaksi. Ja nyt siis päästään päivän parhaaseen hetkeen, eli painimatsiin pyyhkeen kanssa. Katsokaa, tämä on oikein mukava. Otetaan sittenkin painimatsia näköjään. Tässä on maton kanssa. No niin, nyt pyyhkeen kanssa painimatsi. Tästä käyntiin. Kunnon painimatsi. Annan kyytiä pyyhkeelle. Noin. Ah, kunnon ravistelut. Tekee niin hyvää. Isipapan naamalle kostoksi. No, onneksi hän kuimaa minut. Turkista tulee muuten kyllä harvinaisen hyvän näköinen tällä tavalla suihkun jälkeen, että ehkä sitä suihkusta jotakin hyötyä myös sitten on. Päätä kuimataan seuraavaksi. Tämäkin on ihan kivaa. Täällä on vähän pimeetä, mutta isipapan mielestä ainakin tuoksun hyvältä. Ravistellaan vähän lisää hänen päälle. Ja sitten, oho, nyt kuivattiin Peppu. Se tuntuukin hassulta. No joo. Kiiltävän purkin kanssa on hyvä jatkaa päivää eteenpäin. Mutta nyt kyllä vaadin isipapalta hiukan leikkimistä. Leikipäs nyt lisää. Näin. Nyt minä jouduin jumiin. No, onneksi pääsin sieltä. Ah, tämä matto. Niin pehmeä. Mitäs nyt tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu? En tajua, mitä isipapa tahtoo. Jahas, leikitään. Selvä. Tämä kelpaa aina. Vähän kutittaa korvan takaa. Noin. Tämä kelpaa aina. Leikitään. Isipappa, ei noin leikitä. Oletko hyllemme? Näin leikitään. Näittekö mikä spinni? Joo, ja mammakin on siellä. Isipappa, leikitään lisää. Te on Martti koira. Muistatteko Martti Räpin? Kuka on kuullut Martti Räpin? Jos ette, niin kaivakaa se esiin Isipapan kanavalta. Martti Räppi oli minun lauluni. Ja haluatteko, että teen uuden Martti Räpin? Mielelläni kyllä teen lisää lauluja, koska minä osaan laulaa todella hyvin. Pitäisikö minun mennä Voice of Finlandiin? Ehkä ei. Jos tulisi Voice of Dogland, eli Koiralandin laulukilpailu, niin ehkä sitten pitäisi. No joo. Haluatteko tietää yhden asian minusta? Suihkun jälkeen minä aina sekoan kyllä ihan täysin. Minä rupean vain juoksentelemaan päättömästi ympäriinsä ja juuri tuollaista pyyhkeen kanssa leikkimistä tykkään harrasta. Katsokaa, nyt startataan matkaan niin kuin Usain Bolt. Kyllä. Näin, lahdin hurjaa kyytiä, mutta sitten pääsinkin vielä syliin lämmittelemään. Noi että, kyllä pienen koiran kelpaa. Katsokaa nyt, nyt olen taas iloinen. Suihku on hoidettu ja ainakaan ei tarvitse hetkeen mennä uudelleen suihkuun. Niin, se on kyllä oikein kiva juttu. Ja okei, kyllä minä tuoksun aika hyvältä tällä tavalla suihkun jälkeen. Vähän vanilja keksiä muistuttaa. Siitä tulikin hirveä nälkä. Onneksi saan hyvin evästä suihkun jälkeen. Maistetaan nyt näitä minun shinterin lahjaksi saamia kanan palasia. Ne ovat varmasti oikein herkullisia. En malta odottaa. Ui, onpa se hyvän näköinen. Vähän iso palanen näin pienelle koiralle. Hyvä, pienennä vaan isipappa. Laita pienemmäksi. Kiitoksia. Ja sitten maistellaan.
Annas nyt kumman palanen, jotta saan maisteltua kunnolla. Moin. Hei. Hiipopa, laske ne nyt sit kädestäsi pois ja minä sinun kädestäsi nyt tällä kertaa haluaisi syödä. Kolin palikota pieni koira. Nyt maistetaan. Nam. Joo, kyllähän tämä. Joo. Maistuu kanalta. Sanoisin, että kana kautta riisi, eli siis 5 pistettä näille herkuille. Kyllä vaan, maistuu hyvältä. Tällaista voisi useamminkin syödä. Tosin saan kyllä aina hyvää ruokaa. Ihan ehdoton suosikkini on puuro, jonka seassa on semmoista hyvää lihahommelia. Niin se maistuu kyllä erittäin hyvältä. Saan joka päivä puuroa. Se on oikein maittavaa. Mutta nämä kanahommelit maistuvat tähän lisäksi myös kyllä niin kuin erittäin hyvältä. Joo, kyllä. Jos te ihmisetkin haluatte näitä kanahommeleita maistaa, niin maistakaa ihmeessä. No älkää nyt oikeasti. Älkää antako pienen koiran huijata teitä. Ei saa koiraruokaa syödä, muut kuin me koirat, jotta meille jää tarpeeksi. Hehehehe. Tästä vielä, tämä on kyllä aika iso palanen, se ei mahdu minun pienen pieneen suuhuni. Ihepappa, haluatko pienentää sitä? Joo, laita pieneksi. Kyllä, kiitos. Noin, hyvä. Nyt se maistuu paljon paremmalta, tai nyt se mahtuu minun suuhuni. Äsken se ei mahtunut minun suuhuni, mutta onhan tämä hyvä. Joo, tästä vielä tämä viimeinen palanen. Luulen, että tämä ruokailu oli nyt sitten tässä. Joo, hyvä isipappa. Sinun peukkuusi oli siinä. Ja siellä menee kätesi. Kyllä. Sinä isipappa, kattokaa. Eikö ollutkin komea ilmestys? Nyt mennään sitten päivän päätteeksi vielä vähän ulkoilemaan, koska pieni koira tarvitsee kunnon iltapisut. Tiedätte varmaan sen. Ja minun mielestäni nämä iltalenkit ovat myös ihan parhaita. Pääsee haistelemaan kunnon hajuja, vaikka täytyy myöntää, että hiukan pimeää alkaa jo olemaan tälleen illalla. Kuitenkin syksyä mennään jo pitkällä. Mutta hei, kiitos kun katsoit elokuvan. Nähdään taas seuraavan elokuvan parissa ja laita kommentteihin, jos haluat nähdä lisää minun videoitani eli Martti-videoita.